Veikkauksen asiakkaana sinulla on mahdollisuus pelata useita eri kohteita käynnissä olevista otteluista pelaamalla live-vetoa. Aloita kirjautumalla sisään avaamalla puhelimellasi Veikkaus-sovellus. Varmista, että pelitililläsi on rahaa. Eurokin riittää. Täältä löydät Veikkauksen kaikki pelit ja tietenkin myös live-vedon. Valitse mieleinen peli tai ottelu. Aseta haluamasi veto sopivalla panoksella ja katso Veikkaus TV:stä kuinka käy. Veikkaus TV ja live-veto. Katso mitä pelaat. Pelaa mitä katsot.